Moikka, mä oon Lotta Nieminen, kuvittaja ja graafinen suunnittelija, alun perin Helsingissä, nykyään asun New Yorkissa, missä on ollut viimeiset 2 vuotta. Idea tähän kuvitukseen lähti tästä tumma ja vaalea pahdon välisestä erosta, ja mulle se liittyy tosi voimakkaasti siihen, kuinka tumma pahto oli se, mitä juotiin kaupungissa, ja sitten kesäsin, kun siirryttiin mökille, niin siellä sitten nautittiin aina vaaleita pahtoa. Ja täällä on piilotettukin tänne kuvitukseen meidän kesämökki, jota kalamajaksi myös kutsutaan. Kenelle mä antaisin tämän rasian? Mä haluaisin jättää sen sinne kalamajan hyllylle, missä mulla ainakin tosi vahvasti lapsuuden muistosta se Paulakin Paula peltirasia. Et en mä Paulaa haluaisi syrjäyttää, mutta tää voisi sulla sovussa istua siinä vieressä. Kyllä se kahvi, kyllä se varmaan ihan vähän myös nostalgia-arvon vuoksi maistuu siellä aurinkoisella mökin parvekkeella kaikista parhaalta. Hauskaa loppuvuotta!